Rimit on varmana näyttävi, muismaski kaikki parhaat käyttää niin. Miksi minä esimerkiksi valehtelisin? No kuunnelkaa vaikka Eminemi tarkemmin, miten Emson räppäyksiis kikkaili sitten toistuu äänädyksiis. Kaikki mulkika monimuotoisempi kuin normit rimit, oikeesti opidun aseetti vast kun nopiini. Kaikki vanhat sanotukset ovat merkitsettömiä. Kidi joka sama kirjassa ja sit pois siitä tökkii. Joku meni pieleen kykenenen alta aikrasseetis. Mulkirimit ovat parempien tavaran merkki. Miten muuta Suomees rupet tuplaan? Jos haluat eroa sun maastas, tule mukaan. Sillä se vaikki paas, vaan vaatii vaivaa. Ponnistaa vähän saat sanoi tappavia aika. Mä ainakin rämmä kasvataita vies aina saan kaltais hennis maan kun samanlaisia laitan. Se mun rikot laina, hyvin vois vailla. Ei mua kyynikoit haittaa pyrin komit raina. Ei oo mun vika jos et panosta sanoituksi. Itäpäin kärsistämme talotaan jaloin nuubit. Saatte ihana meitä kun netissä levitetään sanomaa. Yrittäkää teki heti näin sanoittaa. Aloittakaa helposti yrittäkää etsiä 4 tavua. Siltä pääsee heti tässä alkuun näin tehdään matsku. Kirjoittakaa vaikka viikko niitä sanoja, jotka ehkä rima ala. Siitä rivoksis valikoida terää viimään. Niitä nyt se sanat, jotka jotakuutti riittäviä. Aihe pitäis pysyä kasvista, rupe pitää siitäkin. Jos tulee katko niin ala urbanin sanakirjasella. Kyllä biisi etenee siitä verran pian pelaa. Kiistalle kova suomalaisilla harvinaisia, koska flota hoppinut siellä ei varsin kaikki. Aloitilalle on ihan tänä äänenlaatu, mutta tosissaan kuka ei tulla edes pääse alku. Suomessa hallitsee väärä suunta, pitäis kirjata paremmin kuin äänten rumppa. Rappi eromuus musa sanotusten takia, kaikki väärä osas multa. Varoituksen saapi, mitenkä hetket rimat kovahat kun hop-hop-feimejä. Teeks tätä niille ketkä kerrasta hoppii vahemmat tarkoteinejä. Yeah, RR-mafia. Tutustukaa, ihastukaa. Oppikaa kirjoittaa mieluummin kun parannatte flowta. Ja äänenlaadulla ei oo mitään väliä. Räpätäs roiskuu. Räpätäs roiskuu. Räpätäs roiskuu. Räpätyy poistuu mikseristä.